Joo, mutta olisi sitten testin vuoro sitten tällä läppärin webbikameralla sitten ajattelin kuvata tällä kertaa sitten. Läppärin webbikameralla ajattelin kuvata tällä, kun oikeasti on aika hämärää täällä sisällä. Täällä on kyllä toi LED-lamppu tossa. LED-lamppu tuossa katossa, sitten on tuossa spottivalotkin, mutta sen silti on aika hämärää täällä sisällä, mutta vaikka tämä kamerakuva näyttääkin ihan valossa, että täällä on oikeasti kyllä aika hämärää täällä sisällä. No mutta se nyt oli se sivuseikka. Testin vuoro nyt sitten. Eli testissä olisi sitten Pirkan tämmönen metsämansikan makuinen kivennäisvesi. Eli siinä. Metsämansikan makuinen kivennäisvesi. Vähän ne on nyt tosiaan niin. Näitä juon vaan pelkästään, että mä en nyt limsojana ollenkaan juo, että se on nyt ihan hyvin onnistunut tää mun, mitä se nyt sanois. Ei se nyt mikään sellainen. Miten se nyt sanois? Että mikään kuuri on, mutta siis hyvin tämä on onnistunut tämä, että mä oon niin vaan juonut näitä kivennäisvesiä. Että en ole kertaakaan, en ole sortunut ostamaan limsaa nyt. Että huomannut tässä, että nämä on paljon parempia kuin limsat. Että mutta tämmöinen tosiaan testi, se metsämansikan makuinen kivennäisvesi. Tuolta K-supermarketista ostin. K-supermarketista ostin, maksoa, mikä se olisi maksanut. Ei tämä nyt kahden kallis, varmaan jotain. Varmaan jotain yli 1 euron taisi olla. Tämä se nyt hirveän kallis ollut. Nämähän on aika halpoja nämä. Halpoja nämä pirkkatuotteet, että ei ole kauhean kalliita. Mutta tässä lasissa tosiaan kaadausti tähän valmiiksi jo, niin testataan sitten. Joo. Miten se metsämansikka maistuu kyllä jonkin verran, mutta ei nyt sillä on kauhean voimakkaasti. Sillä on niinku. No itse asiassa, tää on vähän ollut tuo jääkaapissa pikkusen aikaa, niin ei tässä enää maistu se metsämansikka niin voimakkaasti, kun se on ollut tuolla jääkaapissa ja se maku on vähän mennyt siitä. En tiedä, varmaan johtuu siitä, mutta tänne en mä nyt tiedä. Ei tässä nyt sellainen varsin sitä makua, että se on niin kuin semmoinen. Se on metsämansikan niin vivahde, jos niin voisi sanoa. Semmoinen niin vivahde on tavallaan, ei tosiaan niin sitä makua oikeastaan juuri, että semmoinen niin vivahde vaan, että sillä on, kun maiskuttelee suussa, niin semmoinen metsämansikan vivahde vaan, että ei varsinaisesti maistu silleen. Että mutta niinhän se on näissä kivennäisvesissä, että eihän niissä varsinaisesti se maistu se, niin se maku, että niissä on vaan se, niin se vivahde vaan yleensä. Että se on niin kuin näissä kivennäisvesissä muutenkin tämä juttu, että niissä on vaan sitä vivahdetta pikkusen, että ei nyt hirveästi maistu. Enimmäkseen näissä maistuu tämä kivennäisvesi yleensä, että niin kuin tässäkin. Kyllä tää limsasta käy. Mitäs tästä nyt sanois? Muuten tää on kyllä aika raikas suoma, tämmönen niinku virkistäväkin oikeastaan. Vaikka en tiedä virkistikö tää nyt mua sillä lailla, mutta siis on tää muutenkin aika virkistäviä nämä kivennäisvedet yleensäkin. Mutta raikas tää kyllä on. Ai että, tosi raikas suoma kyllä. Joo. Mutta tosiaan niin tässä ei se metsämansikka hirveästi maistu sillä niin kuin pienenä vivahteena vaan tässä.
Mutta muuten ihan juotava kivennäisvesi. Kyllä mä ainakin tykkään. Mulle kelpaa. Eli mitä sitä nyt antaisi? Annetaan vaikka 4/5 Pirkan metsämansikka kivennäisvedelle. 4/5. Jos tätä kannattaa ainakin ostaa ja kokeilla, että mitä niin kuin te tykkäätte, niin kannattaa ostaa. Joo. Tosiaan niin K-kaupoistahan näitä saa näitä pirkkatuotteita. Mutta semmonen testi tällä kertaa sitten. Ai, kyllä on aika virkistäviä kyllä. Joo, tuli loppuun juotua. Mutta näihin kivennäisvesimäisiin tunnelmiin. Täältä tähän.